Moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me photoshopataan pakpakaljuksi. Muista laittaa tähän videoon tykkää ja kommentoida, kenet sä haluaisit nähdä kaljuna seuraavaksi. Eli me aloitetaan peittämällä nämä näkyvissä olevat hiukset tuolla ihon värillä. Sen jälkeen me blendataan ja lisätään tuo ihon muoto. Sitten kun se on aika lailla tehty, niin siirrytään näiden irtohiuksen peittämiseen. Se tapahtuu ihan yksinkertaisesti kopioimalla tuolta muualta taustasta niiden päälle värejä. Ja totta kai niidenkin reunat blendataan huomaamattomasti. Ja tää on se vaihe, mikä kestää kaikista pisimpään. Mut se on lopputuloksen kannalta tosi tärkeä. Ja nyt kun nämä irtohiukset on petettä, niin nyt meidän pitää piirtää pakpalle uusi huppu. Ja nyt tää alkaa olla viimeisiä korjauksia vaille valmis. Ja näin, hei, tässä on nyt kaljupakpalle. Mitä mieltä sä oot? Sopiiko kaljupakpalle hyvin? Ehdota kommenteissa, kenet mä teen kaljuksi seuraavaksi.